Tiesit sä, että T2H:lla sä pääset vaikuttamaan kaikkiin sun materiaalivalintoihin? Mä olen Katarina Karhonen, T2H:n sisustussuunnittelija, ja seuraavaksi mä esittelen, mitä materiaalivalintoja olen tehnyt tähän meidän esittelyosuntoon. Keittiö on kodin sydän, ja meidän kodeissamme sydän sijaitsee keskellä kaikkea. Siksi tämän kodin suunnittelu lähti liikkeelle keittiöstä. Tämän kodin näyttävä, tumma puukeittiö on ajaton, lämmin ja elegantti. Se sulautuu kauniisti osaksi suurista ikkunoista avautuvaa luontomaisemaa. Puomin rinnalle valitsin tumman Dekton kivitason, joka tuo kokonaisuuteen syvyyttä ja ryhtiä sekä kestää erinomaisesti aikaa, kulutusta ja kuumuutta. Tumma ja harmoninen ilme jatkuu myös portaisiin, joissa vaaleat askelmat yhdistävät kerrokset luontevasti toisiinsa. Parvella yhdistyy kauneus ja käytännöllisyys. Pähkinänsävyiset akustiikkalevyt ja huolellisesti suunniteltu valaistus luovat kutsuvan ja rauhallisen tunnelman. Tämä koti on täydellinen esimerkki siitä, miten huolellisilla materiaalivalinnoilla ja toimivilla ratkaisuilla luodaan koti, joka tuntuu yhtä aikaa ylelliseltä, lämpimältä ja ihanalta kodilta. Ota meihin yhteyttä ja päästään luomaan sinulle yhdessä räätälöity täydellinen ihana koti.